Skotlannin vuorilla. Minä olen Simo Kotijärvi ja tämä on Statovarjuksen kitaraopetusvideo. Eli tässä jaksossa pääsee tutustumaan meidän uuden Enchanted Mountains-levyn sinkkubiisiin Green Dragons Flying Over the Crystal Lakes at Midnight. Ja nyt aletaan opettaminen. Eli tämä biisi alkaa tällä jo nyt legendaarisella kitara-introlla. Tämmönen eeppinen mitä nyt toimii aina näissä Hevanderin biisuissa. Aloitan näin. Ja tän jälkeen, kun oot treenannut, niin pääsen sen mahtavan pääriffiin, joka tää on nyt jo päässyt tänne Guitar Worldin Top 100 Guitar Riffs -listalle, koska tää on niin saatana loista. Tsekakkaa, tässä tunnet ihan oikein meidän sielun sisällä ne kroitetään riittävästi. Ja sitten tulee tää niin kohta minä vaiheessa. Mä laitan kaikki naiset polkistuun mun edessä ja kaikki kitaran nöltit unelmoi mun skilleistä. Tätä ei sieltä vaan osaa itse soittaa, mutta tämmönen se kummekin tulee. Ja se nyt toi vitu maalan kohta, onneks mun viittaa vielä. No. Tääkin kun tähän päästy, niin sit tulee tää. Tää kertsi. Tää on vähän semmonen, että tän voit ehkä osata. Ja sit tulee taas se pääriffi, ja sit tulee taas se melodinen kohta, sit tulee taas se intro, ja sit tulee taas se solo, ja sit tulee taas tämä. Donut Masterin on haluat soittaa meidän biisin Green Dragons Flying Over the Enchanted Lakes at Midnight. Eikö se ole Green Dragons Flying Over the Crystal Lakes at Midnight. Kiitos, minä olen Simo Kotijärvi. Ja muistakaa aina. Hogstool.
Terve, terve, tää on Keke Ruspei täällä näin. Minun ystäväni Matias Nygård, se on Thomas Nygårdin poika siinä. Me tehdään opetelemme teille, miten tehdä pizza, niin random pizza tehdään. Hyvä pizza tehdä, pizza tehdä, random pizza tehdä, pizza. Sä tarvit siihen suolakurkkuun, sä tarvit siihen tomaattia, sä tarvit siihen cappuccino, sä tarvit siihen juustoa, sä tarvit siihen pepperoona, sä tarvit siihen lintakarva, sä tarvit siihen kaikki. Mene nyt pois siitä tekemään töitä, jumalata, tee minulle pizza, hyvä nuori mies sieltä, niin. Tule pizza sieltä, niin. Minä annan sinulle kerron, miten tehdä random pizzaa. Viisi hyvää ohjetta, miten tehdä random pizzaa. Ensimmäinen ohje on se, että tee työsi ja pese perseesi. Toinen ohje on semmoinen, että pizza pitää aina olla tomaattisose ja salami ja rintakarva. Se on hyvä olla. Ja kun teet pizzaa, aina pitää olla pannumysty päässä. Ei tule muuten karva. Ei saa tulla pääkarva, ei saa tulla pizzaa pääkarva, pitää tulla rintakarva sinne, ei pääkarva saa tulla sinne. Neljäs. Kebabi pitää tehdä paikan päällä, ampua sika tai joku, niin se pitää siellä paikan päällä syystä, se saa sattua mitään jumalata saada. Kauppa S-market ei saa tulla, K-market ei saa tulla, Siva-market ei saa tulla, alkoholimarket ei saa tulla, Lidli-market. Se pitää tappaa saada pää päällä siellä. Matias, näin kuvaan nyt. Ja viides. Pitää olla erittäin mielenkiintoinen ja hauska herrasmiehen minun kanssani tekemässä töitä, koska muuten tästä työstä ei tule mitään ja muuten meillä ei saada pizzaa minkään lankoja, mikä saada mitään. Ei tule pizzaa, ei tule mikään, ei tule, jos ei ole Matias Nygård paikan päällä. Koska hän on laajakas näissä töissä ja minä en osaa mitään, mutta tämä on nyt minun Nitsi Nurkkani ja muistakaa minun nimeni on Gwen Stefani ja tervetuloa random pizzan maailmaan. Shut up! Kamehameha! Ei sä edetä sen tömlerjy vai? Vai? On ihan laiska niin on se lopukko vai? Minä olen uudet vaatteita kai. Kiii! Huivia ne kaikki systeemit. Mä en nähnyt sitä kuvaa. No sä et oo mikään tullut tonnossa. Kaupas! No eppä. Mä en se eilen kaupas! No se olikin eilen mun takapiha. Ei varmasti ollu! Kelli kekkeri. Ei varmasti ollu! Oli. En usko sua! No kyllä sä et vaan ollu. Mä en jaksa, ei oo vähän pissalle! It's your range, I mean, they're on the extreme boys. We are so extreme, we are calm as Nuss and me olemme niin fucking awesome and stuff. What do you have to say about se? Oh yeah, it's extreme boys! It's extreme boys! It's extreme boys! Extreme team. Oh. Whoa, let's do some tempus tonight! Are you with me in this hauska, epic, eeppinen fuck. Kyllä jees, epic shitti paska. Yes. This time, Samu is going to take Maria from the piikki puska. Yeah. Are you ready for that? Let's go. Holy shit! Holy fuck! Oh yeah! Wow! That was erittäin extreme. Wow, man! Ei voi muuta kuin I say. To the next tempo, motherfucker! Seuraava up! Amsu is going to heittää tikka 2-3! It's very big, guys. Let's do it. En voi uskoiseen. It's so mau. Yes, it's good and yeah, fire. Yeah. Whoa, shit. Now time for dupla trick. This time we gonna taistella with Castelkannu like spaghetti bolognese. But I really think this
Taistelukannu is more pienempi what your has omistaa. You have mielikuvitus in your aivo. This is aktuaali much smaller. Aino, jonna sitten, joo. Yes, aino sinne. Let's taistella! Whoa! You okay? Alright? I got blood in my fucking... Whoa! Extreme Boys!